sunnuntain päivänä kaikille. Jeesuksen nimessä tervetullut ja katsotaan, mitä Herralla on tänään täällä annettava. Minä en ole erityisesti mikään opettaja, ne ovat erikseen evankelistalle sielultani, mutta kun ei nyt meillä parempaa ole ollut, niin tässä olen joutunut ihan paikkaamaan. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että on kovin monet pyrkikö opettajaksi, että sitä kun on tuomio, niin tässä joutuu ottaa senkin vielä vastaan minä päivänä. Luetaan Jumalan sanaa täältä Jesajan kirjasta. Hiukan jatkoa eiliselle Raamattu tunnille, jossa puhuttiin kahdesta erilaisesta rakkaudesta ja katsotaan sitten myöskin kahdesta erilaisesta voimasta. Jesaja 40 ja jakeesta 28. Etkö tiedä, etkö ole kuullut Herraan iankaikkinen Jumala, joka on luonut maan äänen? Ei hän väsy eikä näänny, hänen ymmärryksensä on tutkimaton. Hän antaa väsyneille väkeä ja voimattomalle voimaa yltäkyllin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat eivätkä näänny, he vaeltavat eivätkä väsy. Aamen. Siinä on kaksi erilaista voimaa. Siinä oli vastakkain ihmisen voima ja Jumalan voima. Tämä iankaikkinen Jumalan voima, siitä sen antajasta sanotaan, että hän ei väsy eikä näänny. Ja sitten aivan kuin takeena, että voisi vähän katsella, mitä hän on saanut aikaiseksi, hän on luonut maan ääret ja kaiken. Hänellä on siis voima, eikä siellä voima pulaa tule milloinkaan. Sitten oli tämä ihmisen voima, missä väsyttiin ja näännyttiin. Ja kun sitä vähän tarkastelee tarkemmin, niin ehkä olisi parempi, voisi sanoa tarkennuksena sanoa, että ei ole kysymys ehkä ruumiin voimista. Se, millä otetaan lusikka käteen, laitetaan soppaa suuhun tai haetaan kaupasta näkkileipäpaketti, se voima voi ihmisellä uupua, mutta kun nukkuu hyvin yöunet, niin se on melkein palautunut takaisin siihen samoihin lähtökohtiin. Mutta nyt on kysymys niistä sisäisistä henkisistä voimista, ihmisen kyvykkyydestä, lahjakkuudesta, kaikella, millä sitä tarkoituksesta ja millä sitten ihminen ponnistaa eteenpäin. Ja voidaan sanoa näin, että Jumalan tahtoa taistelussa syntiä vastaan tai Jumalan tahdon toteuttamista ihminen ei näillä voimilla pysty koskaan toteuttamaan. Se on mahdottomuus. Paavali sanoi tällä tavalla, että hänellä on tahto hyvää, mutta hänellä ei ole voimaa tämän hyvän tekemiseen. Ja tällä hyvällä niin hän tarkoittaa nimenomaan Jumalan tahdon tekemistä. Siihen hänellä ei ole kykyä, eikä mahdollisuutta, eikä voimaa. Ja edelleen Raamattu sanoo ja kertoo, miten Jumala ei ole milloinkaan mielistynyt tähän ihmisen voimaan, jolla tätä näitä asioita koitetaan sitten tehdä. Esimerkiksi Sakarian kirjassa 4:6, ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoo Herra Seema. Edelleen psalmi 147:10 sanoo, että Herra ei mielisty miehen jalkojen nopeuteen eikä hevosen voimaan. Eikä tässä puhuta raviurheilusta eikä Usain Boltin 100 metrin suorituksesta, vaan nimenomaan siitä, että ihmisvoima on riittämätön Jumalan edessä. Eikä sillä kannata yrittää siitä huolimatta, me kaikki yritämme ja kokeilemme ja petymme, mutta se kuuluu tähän tienvaellukseen. Jotta paremmin ymmärtää tätä, pitää hiukan mennä aina sinne historiaan, että historia opettaisi jotakin sinne syntiin lankemukseen. Siellä ihminen, joka luotiin Jumalan kuvaksi, sanoin sen eilen, se on edelleenkin sen tänään. Jumala, joka on isä, poika ja pyhä henki, ihminen luotiin myöskin kolminaiseksi. Tässä on henki, sielu ja ruumi samassa paketissa. Puntariin menee, niin se heilahtaa ja kyllä siellä on sitten laskettu samaan nippuun se henki ja hengen ja sielunkin painaa. En tiedä paljonko se on tästä, mutta samassa nipussa on kaikki. Ja kun ihminen sitten onkin syntiin, niin Jumalan kuva särkyi ja jotakin särkyi kaikessa näissä osissa. Ruumiilliseen tuli tähän meidän ruumiiseen erilaisia sairauksia, mitä me näemme kaikkialla tänäkin päivänä maailmassa ja myöskin omassa elämässämme. Sielu kärvääntyi on kaiken maailman tunnevammoista lähtien. Sieltä eilen puhuin siitä rakkaudesta, mikä myöskin on turmentunutta ihmisessä, joka kuuluu sinne sielun alueen piiriin. Ja sitten on myöskin henki, joka piti yhteyttä Jumalaan, sekin tärvääntyi niin, että yhteys katkesi totaalisesti ja ihminen ei pystynyt pitämään yhteyttä Jumalaan. On erilaisia uskontoja, joilla yritetään saavuttaa sitten yhteyttä Jumalaan, mutta se on mahdottomuus.
Ei milloin kasvata. Vain Jeesuksen Kristuksen sovitustyön kautta jälleen tuo yhteys avautuu, Jumalan henki tulee asumaan ihmiseen ja herättää ihmisessä asuvan Jumalan hengen. Oma tunto, sekin tärmääntyy jollain tavalla, se toimii, mutta sitäkin ihminen koittaa vielä viimeisenkin herätyskellon äänen sitten sammuttaa erilaisella tavalla, että sekään ei herätä ihmistä. Tämä sielu ja ruumi sitten Raamatussa Paavali nimittää sitä yhdellä nimikkeellä, on antanut sille tälle paketin nimen liha. Ja hän sanoo, että minusta se on minun lihassa ja sun mitään hyvää. Tähän turmeltuneeseen luontoon, siihen kuuluu myöskin tämän ihmisen viisauden rakkauden lisäksi myöskin kaikenlaiset erilaiset tarmokkuudet, lahjakkuudet, voimat, ihmisen kyvykkyydet ja niin edespäin. Ja nämä parhaimmatkin osat ovat sitten saastuneita ja tärvääntyneitä Jumalan edessä, eikä Jumala voi niitä käyttää. Jos tämä uskon elämän vaellus olisi kiinni siitä, kuinka kyvykkäitä ihmiset ovat, vain jaloimmat yksilöt selviytyisivät. Heikot sortuu elon tiellä, voitaisiin vain sanoa, jätkäisen kuin korsuttaisi. Mutta Jumala on säätänyt sen toisella tavalla. Hän ei jaa kunniansa, ja täällä sanotaan korintolaiskirjeessä tällä tavalla, ensimmäinen korintolaiskirje, ensimmäinen luku. Se, mikä on hulluutta maailmalle, sen Jumala valitsi saattaaksensa viisaat häpeään. Se, mikä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi saattaaksensa sen, mikä väkevää on häpeään. Ja sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksuttua, sen Jumala valitsi sen, joka ei mitään ole, tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Ei yksikään poliittinen puolue tai armeija tai mikään tahansa yliopisto lähtisi valitsemaan. Lukiotkin kilpailevat parhaista yksilöistä. Jumala kilpaili heikoimmista yksilöistä. Hän otti sellaiset käyttöönsä, että hän voisi näyttää, mitä hänen voimansa saa aikaiseksi ihmisen elämässä. Ja kun katsotaan erilaisia uskonnon perustajia ja luostarilaitoksia ja kaiken maailman kuruja, niin siellä ihmiset ovat koittaneet omilla kyvyillään ja voimillaan saada aikaiseksi Jumalan tekoja ja ovat epäonnistuneet sitten. Ja siitäkin Raamattu antaa maininnan täällä Kolossalaiskirjeessä ja kesä 23. Tällä kaikella on tosi viisauden maine itse valitun Jumalan palveluksen ja nöyryyden vuoksi, ja sen tähden, ettei se ruumista säästä, mutta se on ilman mitään arvoa ja se tapahtuu lihan tyydyttämiseksi. Ei säästä ruumista, kyllä näitä Siimon pylväskysymyksiä on ollut historian saatossa. Ei todellakaan ruumista säästä, mutta tapahtuu lihan tyydyttämiseksi. Ja voisin kuvitella tuollaisen pyhimyksen sitten paukuttava henkseleitä, mikäli heillä niitä oli enää jäljellä kymmenien vuosien pilaristumisen jälkeen. Mutta sanoa, että katso, minä olen niin onnistunut, että sinne tulee ihmiset jo pilarin ääreen kysymään, että miten sinä tämän kaiken sait aikaiseksi. Ja silloin se lihahan oli siellä sitten toisella tavalla vain esillä. Eikä se paljon tarvitse, kun ihminen kunnioittaa itsellensä. Joskus kun katsoo joku vetää tupakkilakoon, sanoo, että minä pääsin irti tupakasta, niin tässä tarvittu Jumalaa, minä tämän hoidin, tai joku sanoo, että olen ollut jo vuoden irti viinasta tai niin edespäin. Mutta lopuksi se on niin kuin lauluntekijä sanoi, että jonkun himon joskus voikin silti synnin orjaksi mä jään. Ja näin se on aina ihmisten tiellä. Jumala ei jää kunniaansa, ja täällä toinen korintolaiskirje, sen neljäs luku, täällä sanotaan tällä tavalla, jakeessa 7. Mutta tämä aarre on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Jumala on säätänyt niin, että hän haluaa, että meidän uskovien elämässä tässä saviastiassa oleva aarre, pyhä henki, tulisi näkyviin. Että tästä ei tulisi saviastian näyttelyä, että tämä olisi ihmistekoista. Uskonnoissa kaikki on ihmistekoista, missä ihmiset saavat kunnia, mutta täällä kunnia menee Jumalalle. Jumala on tämän sillä tavalla suunnitellut ja rakentanut, että ennemmin tai myöhemmin tämä saviastia särkyy ja kaikille tulee ilmeiseksi, että tuon ihmisen elämässä Jumala on saanut jotain suurta aikaiseksi. Jumala tekee työtä. Ja sen tähden, että me pääsisimme ymmärtämään sen, miten Jumala tätä tekee, se on ilmoitettuna tällä sanassa, hän on ratkaissut ristillä ongelman, miten me voimme täyttää Jumalan tahtoa hänen voimallaan.
Sillä ristillä ei ratkaistu ainoastaan meidän syntikysymystämme ja sovitettu sitä, vaan Jumala ratkaisi myöskin voiman, millä me voimme vaeltaa tällä tiellä. Kiitos Jumala. Hän ei ole sellainen, niin kuin joskus kuulee, että hän paukuttaa vaan nahkatakin täällä kädettä. Ei mitään kuule. Hienoitunut usko, koita selvitä perille saakka. Omilla voimilla. Ei, vaan hän on tullut voimaksi ihmisen elämään. Kiitos Jumala. Ja sen tähden on kirjoitettuna meille tänne roomalaiskirje, ja siinä paljon puhutaan toki muissakin, mutta erityisesti roomalaiskirjeessä. Ja siellä eilen puhuttiin täältä, kun sanoit, että kuudennessa kirjeessä, roomalaiskirjeessä siis ja kuudennessa luvussa ja kesä kuusilta näin. Sillä jos olemme hänen, kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin niin, että me syntiä palvelisi. Siis ristillä kukistettiin vanha ihminen. Se langennut ihminen, se aadamilainen ihminen kukistettiin ristillä, että me syntiä palvelisi. Me olimme ristillä jokainen, sinä ja minä 2000 vuotta sitten. Me olimme Kristuksessa. Aivan samalla tavalla kuin me olimme Aadamissa, silloin kun Aadam lankesi, me olimme Aadamissa. Ja jokainen meistä, joka on sieltä lähtöisin, niin me vaikoimme, olemme perineet sen saman luonteen ja luonnon, mitä siellä Aadamilla oli. Se synti on seurannut meitä. Nyt oli uusi sukupuu, ja kun syntymme Jumalan lapseksi, niin siellä meidän isämme Jeesus Kristus, me olimme hänessä. Ihan niin kuin minunkin isäni oli Aavo ja isoisäni Olavi, minä olin Olavissa jo olemassa. Jos Olavi olisi kuollut ennen isäni syntymään, ei minuakaan olisi olemassa. Minä olin silloin jo olemassa. Ja sitten minä vain synnyin tähän maailmaan ja olin silloin siinä Olavissa olemassa. Samalla tavalla mekin olimme Kristuksessa ja meidät ristiin naulittiin ja haudattiin ja nousimme ylös kuolleista. Ja nyt tämä lahja on omistettava uskolla. Nyt sanotaan siellä roomalaiskirjeessä, sen kuudennessa luvussa, tällä tavalla kun sinä luet sitä, niin siinä puhutaan vain menneestä ajasta. Jakeissa 11 sanotaan, niin tekin pitäkää itsenne synnille kuolleen. Se on tapahtunut tosiasi tämän perusteella. Sitten jakeissa 18 sanotaan, että te synnistä vapautettuna olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Edelleen jakeessa 22 sanotaan, mutta nyt kun olette synnistä vapautetut ja Jumalan palvelijoiksi tulleet. Se on siis tapahtunut asia. Ja samalla tavalla nyt siellä sanotaan, jos avaat kolossalaiskirjeen sen toisen luvun ja sieltä jakeesta 6, siellä sanotaan näin. Niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Samalla tavalla. No miten sinä vastasit Jeesukseen? Sinä uskoit häneen. Ja sait synnit anteeksi, se toimii. Samalla tavalla sinä uskot, että sinun vanha ihmisesi on ristiinnaulittu. Sinä uskot sen ja havaitset, että tämä voima toimii sinun elämässäsi. Ja sinä voit toteuttaa Jumalan tahtoa ja olla synnin yläpuolella. Kiitos Jumala. Näin Raamattu sanoo. Se, että miten se sitten toteutuu ja mitä, millä tavalla Jumala sitten auttaa, että me pääsemme sen ymmärtämään, on sitten toinen asia. Muistatko kenen saarnaajan? Saarasta kuulin hän lukenut jonkun kirjan skotlantilaista lampaisakalta, että isäntä avasi siellä joka kevät lampaille sitten tuolta lampolan oven ja lampaat olivat aina ilolla sitten rientäneet sinne laitumelle ja taas tuli tuollainen kevät ja hän oli avannut oven ja yksikään lammas ei lähtenyt ulos ja pitkään ihmettä, että miksi ne ei lähtenyt ulos ja sitten havaitsi, kun hänellä oli siinä ollut siinä lampolassa ikkunat ja siinä oli kalterit ja sitten totta kai kun heiniä ja muut ollut talven aikana, sieltä se nousi ne heinänpölyt ja kaikki sieltä ilmaan ja sitten aurinko valot paistoi siitä ristikoiden lävitte ja muodosti näkymättömät ristikot siihen oven eteen, että lampaat katsoivat, että ei siitä pääse menemään. Ennen kuin hän sitten kävi hakemassa sieltä. Samalla tavalla saatanakin koittaa pettää sinun verran taistelet, vaikka syntiä vastaan, että sinä olet omillasi. Vaikka sinun vanha ihmisesi on voitettu jo, kiitos Jumala. Sinä voit uskoa siihen, että sinä olet synnin voittaja tässä mielessä. Efesolaiskirje sanoikin tällä tavalla, että hän valaisisi meidän sydämemme silmän, että me ymmärtäisimme, mitä täällä ristillaan tapahtuu. Kiitos Jumala. Ja sitten sanotaan, että suomalainen uskoinen, kun näkee, niin Jumala on siitä, että heillä on vähän huomioinut tämä suomalaiset erityisesti, että hän kehitti tämän kasteenkin tähän väliin sitten. Ja täällä sanotaan roomalaiskirjeen kuudennessa luvussa, ennen tätä kuudetta jaetta tällä tavalla, ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen, Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut.
Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltaa. Hän otti oikein kasteen aluksi, että me voisimme paremmin sen oikein mieltää. Että olisi jotain niin kuin kouriin tuntuvaa. Mä joskus ajattelin, että ei tämä niin henkimaailman asioita ole, etteikö Jumala olisi ymmärtäisi, että me olemme tässä vihassa, hän on antanut meille ehtoollisen, että paremmin ymmärtäisimme, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten hän antoi kasteen, että näin se tapahtui. Siellä sinut on ristiinnaulittu, ja nyt kun sinä menet sinne kasteen hautaan, niin kuin me tässä näimme sitten veden alle, se vanha ihminen jäi sinne. Ja sieltä kun nousi, oliko tämä meidän nimeltä, että hän nousi sieltä, kiitos Jumalalle. Uusi ihminen. Ja nyt hän saa vaeltaa tässä uuden ihmisen voiten ylösnousemusvoimassa, kiitos Jumalalle. Tätä tietä eteenpäin. Ja miten se sitten niin kuin käytännössä tapahtuu, se mikä on tapahtunut kertaheikolla siellä, niin täällä ajassa me joudumme kokemaan, että se ihan toimi sillä tavalla, että Jumala joutuu vähän avittamaan meitä. Luukkaan evankeliumissa sen 9. luvussa jakeessa 23 avataan sieltä Jumalan sanaa siellä. Herra puhuu meille ristin kantamisesta, hän sanoo tällä tavalla. Ja hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän pelastaa sen. Vanha ihminen, vanha elämä, se on haudattava, se on oltava kuolleena ja joka päivä otettava ristinsä. Mitä se on käytännössä? Siinäkin Jumala tulee auttamaan meitä, että me ymmärrämme. Paavali kirjoittaa siitä 2. Korintolaiskirjeen 12. luku. Avaappa sieltä Jumalan sanaa, miten Herra meitä auttaa. Paavali kertoo omasta elämästä. Ja etten niin erinomaisten ilmestysten tähden ylpeilisi, on minulle annettu lihanin pisti. Alkukieli sanoo, että lihaa varten vielä on mutta lihanin pisti. Saatanan entinen rusikolla minua etten ylpeilisi. Tämän tähden olen kolmasti rukoillut Herraa, että se erkanisi minusta. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vaivoihin, ahdistuksiin, Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Ajattele, mitä Paavali kirjoittaa. Ja jotta sä paremmin ymmärtäisit, mä olen ämpivät Bibelista kääntänyt siellä. Joskus on hyvä lukea, koska ämpivät Bibelista on hyvä raamattu siinä mielessä, että se on varustettu vähän niin kuin kaikilla verkoilla. Tämä meidän käännössä, siihen on valittu vain joku yksi sana, mutta ämpivät Bibeli on vedetty koko rotta siinä, että ja se antaa vähän niin kuin, voisi sanoa näin, että se on niin kuin perunoita söisi salatin kanssa, eikä pelkästään pelkkää perunaa. Kuuntelepa tämä sama kohta, minä luen sen ämpivät Bibelin mukaan. Mutta hän sanoi minulle, minun armoni, suopuuteni, laupeuteni, armeliaisuuteni ja siunaukseni ovat kylliksi sinulle. Se riittää mitä tahansa vaaraa vastaan ja tekee kykeneväksi kestämään, kantamaan ja sietämään ongelmia ja vaikeuksia miehekkäästi ja urheasti. Sillä minun voimani on tehty täydelliseksi ja havaittu tehokkaimmaksi heikkoudessa. Sen tähden olen mielistynyt voimattomuuteen ja heikkouteen, että Kristuksen voima ja väkevyys saa asettua asumaan ja oleskella minussa. Siksi minä Kristuksen tähden olen mielistynyt voimattomuuteen, loukkauksiin, solvauksiin, vaivoihin, vaikeuksiin, vastoinkäymisiin, vääryyksiin, vainoihin, epätietoisuuteen, neuvottomuuteen, ahdinkoihin, pulaan, hätään, uupumukseen, huoliin. Sillä kun olen heikko inhimillisessä voimassa, olen todellisesti voimakas ja kykenevä jumalallisessa ja hengellisessä voimassa. Se on ristin kantamista. Ei Paavali ollut mikään masokisti, että olisi nauttunut tällaista asioista. Mutta hän ymmärsi, että nämä elämän taistelut, ahdinut, mitä tulee, niillä ne ovat työvälineitä Jumalan kädessä, jossa tämä vanha ihminen kukistetaan. Että uusi pääsisi sijaan, jossa on iankaikkinen voima, joka kykenee tekemään Jumalan tahdon, jolla vain on ainoastaan iankaikkisen elämän lupaukset. Siihen halusin, että vanha kukistetaan, ne ovat vain välineitä. Ja jos sinun elämässäsi on tämänkaltaisia tilanteita, muista, että se on vain sitä ristiinnaulitsemistapahtumaa, että niillä se vanha saataisiin aisoa.
ja että uusi Jumalan voima pääsi ilmenemään sinun elämässäsi. Jeesus sanoi Pietarille tällaisen sanan, jonka edessä sinä joskus pysähdyin. Hän sanoi, että kun sinä olit nuori, niin sinä vyötit itsesi. Mutta kun sinä vanhenet, tulee toinen ja vyöttää sinut. Ja vie sinut sinne, minne tahdot. Minä muistan, kun olin nuori, olin juuri uskoon tullut ja vähän vuoden toista uskossa ja seurakunnan saarnaajat niin lähtivät sitten kesälomalle ja seurakunta jäi siihen ja sitten oli löytynyt avaimet käteen ja sanoi, että pitäisi sinä nämä kokoukset tämän kesän aikana. Ja noin korkeudella uskoisin, että paljon Raamattua kun tuntenut, voimaan tunnustaa, että ooo, tämä homma huittuu tästä, että pistettiin sitten menemään tämä. Kuukausi oli loppu, niin kun veljet tuli takaisin, mä löin avainipun siihen, että sanon vaan kynnelet silmissä, että ei minusta ole tähän hommaan, että en mä uskosta luovu, mutta ne saattaa ottaa tämä asia. Minä istun tuolla takapenkissä ja kuuntelen vaan tämän. Jumala niisti omasta voimasta. Se oli ensimmäinen opetus. Ei ihmisen voimalla, vaan minun hengelläni. Ei voida tehdä Jumalan tahtoa. Ja muistan sen tilanteen, kun mä voin sisäisessä maailmassa sen, että aivan kuin olisin pettänyt Jumalaa, että minusta ei ollutkaan tähän hommaan. Ja Kekoniemessä oli silloin Raamattu päivä, että Tuomas Jäntti oli siellä puhumassa ja hän kertoi omasta elämästään ja se oli niin elävää se sana, se oli aivan kuin se olisi tullut suoraan puhunut, Jumala olisi puhunut ja näki minun tilanne siinä. Ja sitten kun se Raamattu niin päättynyt ja pojat lähti siitä kahville ja muut, niin minä kävelin sitten Kekoniemen järven rantaan ja siellä kyynelisessä sanoi, että Herra, mä haluan uudelleen vihkiä elämäni sinulle. Mennään nyt sinun voimassasi sitten eteenpäin. Ja matkan varrella on mennyt sitten enemmän tai vähemmän sitten Jumalan voimassa ja ihmisvoimassa sitten. 15 vuotta sitten jälleen oli tilanne, missä Jumala halusi oikein erityisellä tavalla nöyryttää ja vei sitten eteenpäin taas askeleen. Tein kivihommia ja seurakunnassa töitä ja Jumala, että nyt katsotaan, vaikka kuinka energinen kaveri ja vaikka kuinka paljon voimaa, nyt löydään niin paljon tahtoa, että katsotaan varmaan loppuun tämä sinun toimintasi ihmisvoimalla. Ja niin se sitten loppukin, mä totesin vaan, että mä en pysty tekemään enää oikeastaan yhtään mitään. Tämä on nyt loppu tähän täydellisesti. Jumala niistä ja mä itse luin Raamatussa sellaisiin kohdan, kun siellä sanottiin profeetta sanoi tällä, että sinä olet lannistanut minun voimani matkallani. Hän lannisti sen voiman. Ja se oli valtava kokemus sitten, kun Jumala vei sitten ja täytti uudella voimalla. Kun olin nuori, myötin itseni ja menin minne tahdoin. Nyt Jumala sitten myötti voimallaan ja sitten sen jälkeen, kun vaikka mihinkä yritin sitä, vaikka mihinkä paikkaan olisin päässyt eroon siitä tilanteesta, niin mä en päässyt mihinkään siihen. Se ajautui vääjäämättäisi siihen, että voimat vietiin nollille. Ja sitten Jumala avasi uudella tavalla ja sitten yhtäkkiä minut vietiin sellaiseen paikkaan vankilaan töihin, minne en ollut koskaan ajatellut. Eikä ikinä olisi mennytkään, ei Jumala sitä olisi erikoisella tavalla sinne järjestänyt. Ja sitten kun minä olin siellä ja vielä olin muutama vuoden siinä ollut ja rauhoittamana sieluna rupesin siinä puhumaan, kun vartio tuli illalla siinä paikan päällä 10 aikaa ennen viimeistä kuvien sulkemista, niin siinä minä sanoin ääneen, että jokohan tämäkin on katsottu ja pitäisi lähteä tästä eteenpäin, niin yhtäkkiä siellä ylivartija uskosta osaltu mies tulee sinulle viereen sanoa, että älä meitä jätä, onhan täälläkin Jumalan pilja. Aivan niin kuin ylipappi, joka sinä vuonna oli ylipappina sanoi oikean sanan, niin minä silloin totesin vain, että kyllä Herra sinä olet pyöttänyt ja tässä sitten ollaan, eikä tästä mihinkään lähdetä ennen kuin sinä kutsut. Muistan, kun joku sanoi joskus niin, että silloin kun hän oli nuori ja kun hän lähti tekemään Jumalan valtakunnan työtä, niin kaikessa oli se oma voimasta, myötti itsensä, että kun minä menin ja todistin ja tuli ihmisiä uskoon ja kun minä rukoilin, niin rupasin paranemaan ja kun minä tein. Sitten meni vuosia eteenpäin ja Jumalan työ oli mennyt eteenpäin sitten. Sitten se oli oikein kääntynyt niin päin, että minä ja Jeesus, se oli Jeesuskin tullut mukaan siihen jo. Kun minä ja Jeesus todistettiin ja lähdettiin ja kun minä ja Jeesus kannattiin ja minä ja Jeesus oltiin liikkeellä. Sitten meni taas vuosia eteenpäin, niin se oli käynytkin niin päin, että se taitaa sittenkin olla, että Jeesus ja minä. Että jos Jeesus menee kenellä minä tässä perässä, että Jeesus ja minä. Ja kun sitten oltiin tultu elämäni iltaan, niin hän totesi, että yksin Jeesus hän mulle riittää. Ei ole vain hän minä jäljellä. Kiitos Jumala. Sen tähden Raamattu sanoo tällä tavalla näin, jotka Herraa odottavat, he saavat uuden voiman. Se on erilaista voimaa. Se ei ole ihmisestä lähtöisin, vaan Jumala on se, joka vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Jumala on se, joka tulee voimaksi ja valtaa sydämen.
Ja psalmissa 84, jos avaat sieltä Jumalan sanan, psalmi 84, siellä tuodaan oikein kauniisti tämä esille, sanotaan, autua ne ihmiset, joilla on voimansa sinussa, joilla on mielessänsä pyhät matkat, kun he käyvät kyynelaakson kautta, he muuttavat sen lähteiden maaksi, ja syyssade peittää sen siunauksilla. He käyvät voimasta voimaan, he astuvat Jumalan eteen Sionissa. Voimasta voimaan. Sinä, joka tänä päivänä päät, sinä voit tulla vain vähän voimaa. Sinä saat käydä voimasta voimaan. Hän haluaa, että tämä voima lisääntyisi sinun elämässäsi, ja hän pääsisi vaikuttamaan suuria sinun kohdallasi. Filippiläiskirjeessä, aivan tähän lopuksi lue sinulle Jumalan sanaa, sen 3. luvusta, jakeesta 9. Paavali sanoo tällä tavalla. Niinpä minä todella luen kaikki tappiukset tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen minun Herrani tuntemisen hinnalla. Sillä hänen tähtensä minä olen menettänyt kaikki ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen. Hän kertoo siitä, kun hän tuli uskoon. Kaikki entinen jäi taaksepäin. Hän piti sen roskan. Se ei ole mitään arvoa hänelle, eikä siinä ollut mitään käyttökelpoisuutta hänelle. Ja sitten hän sanoo, että minut havaittaisin olevan Kristuksessa ja omistavan, ei omaa vanhuutta sitä, joka laista tulee, vaan se, joka tulee Kristuksen uskon kautta, sen vanhuutta, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Että se ei ole omaa yrittämistä, se ei tule, että hän pyrkii täyttämään, vaan hän on saanut lahjana kaiken, kiitos Jumalalle. Ja nyt hän sitten jatkaa eteenpäin, eli tämän tunteakseni hänet. Ja hänen ylösnousemisensa voiman ja hänen kärsimyksensä osallisuuden tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Meitä ei voida saada sillä tavalla riskille, että otettaisiin puutuhon, mutta kaikki, mistä Paavali nyt kuuluu, kaikki ne ahdingot, taistelut, sillä tavalla samankaltaisen kuoleman kautta se vanha ihminen tulee ristinaulituksi, että uusi pääsisi ja ylösnousemus voimaan ei koskaan päästä ilman kärsimyksen tietä. Se on isun Jumalan tie. Jumala kuljettaa sitä kautta, että sinä pääset ylösnousemus voimaan. Ja tämä tie, se ei ole menestyksen evankelimia, vaan se on menetyksen evankelimia. Me joudumme kaiken jättämään, että uusi elämä pääsi kumpuamaan täältä. Jumalan voima pääsi valtamaan. Ja sinä voisit kokea, että vanha ihminen on nujerrettu ja uusi ihminen, johon Jumala on kaiken voimansa ja mielisuosionsa satsannut tässä Jumalan sanassa, se voisi ilmetä sinussa. Ja sinä voisit tässä saviastiaiden keskellä kokea, Jumalan voima on tullut näkyviin. Se aarre tässä saviastiossa. Ja kun hän särkee tämän saviastian, niin se Jumalan ihminen voima tulee näkyviin. Se ei ole sinua varten, vaan se on niitä varten, jotka tulet etsimään Kristusta elämäänsä. Aamen. Kiitos elämä Jeesus, että tänään olet tässä sinun kasvosi edessä, Herra kallis. Ja kiitos Jeesus, Herra, meille valmistanut, Herra, ihmeellisen tien Golgatalla, Herra. Sinun ristissäsi, Herra, rakas ristillä, sinä annat meidän syntimme anteeksi, sinä sovitit kaiken, Herra. Valmistit meille, Herra, Jumalan lapsen aseman, Herra, rakas. Ja Herra, rakas, sinä valmistat meille myöskin kasvun, Herra, rakas, ja että voimme kasvaa hengellisesti, Herra, rakas. Ja sinä olet tullut meille voimaksi, Herra, kallis. Auta Jeesus, että pääsisimme yhä enemmän, Herra, osalliseksi tuota voimasta, Herra. Antautua sinulle, Herra, sille tielle, Herra, missä vanha ihminen nujerretaan ja missä uusi saa tulla sijaan yhä enemmän. Jeesuksen nimessä. Amen.